Urheilijan ruokavalio seuraavaksi. Miten pysymme tämmöisessä kunnossa, emmekä tule tämmöiseksi? Eli urheilijalautanen. Selvä. No tässä on nyt ensinnäkin peruna, joka on sitä hiilaria, josta me saadaan ytyä niihin treeneihin. Yes. Sitten otetaan pikkasen protskua kalasta. Ja nyt Janne, sitten älä lataa kaikkea siitä. Älä nyt koske niihin kastikkeisiin, koska niissä on hirveästi niin kuin majoneesi, öljy, tämmöisiä niin kuin piilorasvoja. Ei rasvoja kannata niin kuin jättää kokonaan pois. Niitä on paljon hyvälaatuisia ja muuta, mutta voit tämmöisiä kevyt kastikkeet käyttää. Juustot pois, koska niissä on hirveästi rasvaa. Pari senttiä aurajuusto. Eli tämä on se, niin kuin se base, joka pitää sut terveenä. Nämä vihreät. Eli siellä on kaikenlaisia antioksidantteja, vitskuja ja vitamiineja ja muut systeemejä, jotka pitää sitten semmoisen niin kuin vastuskyvyn ja tämmöisen niin kuin punan poskilla niin sanotusti. Oho, nyt mä sähällän tämän. No. Ja mun mielestä niin kuin tätä vihertä niin kuin ei suomalainen syö koskaan liikaa. Ja, ainakin suomalainen äijä, niin se niin kuin vihannes on perinteisesti ollut se sininen lenkki. Jos niin kuin haluaa itsensä kondikseen aika helpolla, tätä vähän lisää. Ei mitään talon kastikkeita, ei. No voit sä ottaa, kato vähän. Kato, ei me nyt tässä kokonaan niin kuin tavallaan. Ja salaatti on aina semmoista, että siihen on hyvä laittaa vähän niin kuin jotain ytyä, makuu. Mutta ei mitenkään niin kuin semmoisia hirveitä majoneesikastikkeita, koska niissä on hirveästi rasvaa. Ihan tommoset pienet. Otetaan tosta vähän hiilaria, vähän perunan muodos lisää. Ja sitten pistetään joko kalaa tai täältä tästä oikein kunnon lihaa. Mä oon enemmän ton lihan puolella kuin sitten ihan ton kalaa, että mä tykkään niinku lihasta. Hei, mutta eikö tämä liha nyt sit kuitenkin se on 3 päivää tuolla elimistössä ja vai miten? No kun tämmösiä vähäisiä määriä syödään, niin ei oo mikään ongelma. Joo. Ja sit se, että nyt kun me ollaan tehty 2 harjoitusta tänään ja nyt me ollaan päivällisellä, niin kyllä me voidaan niinku vetää vähän pönkkää tonne noin kun seuraavan päivän treeniin, että siellä on niinku kunnon lihaa. Että ei se niinku ongelma, kyllä se niinku huomiseen päivään sulaa. Mutta se, että jos sä niinku nyt tällaisella annoksella menisit 3 tunnin päästä tekemään kovaa juoksuharjoituksen, niin ei onnistu. Vaan nyt tankataan niinku huomista päivää varten. Sä sanoit, että tää on semmonen urheilijalautainen. Onko tää niinku, vedetäänkö maajoukkue leireillä sun muilla, niin onko se ihan tämmöstä varaa? Siis suomalainen perusruoka on hito hyvää niinku treeniruokaa. Se on monipuolista. Ja se on niin kuin hyvin ravitseva, siinä on tarpeeksi energiaa. Tarvitaanko tähän sitten mitään energiapatukoita lisäksi tai muita? No jos tämmöisillä eväillä ollaan, niin ei tarvi. Tää kyllä riittää. Bon appétit. Bon appétit.